Okei. Minä pelaan nyt tätä Age of Padesia täällä Classic CTF:ssä. Age of Pades on jo tällainen vähän Minecraftin näköinen, tai siis tällainen Minecraft-tyylinen sotimispeli. On tässä tällaisia modernimpiakin paikkoja kuin tää, mutta kun tää on Classic CTF, tää on vähän tällainen vanhan näköinen. Eli joo, tää on niinku lipurreasta. Ai juma. Minä hakee ätkejä. Missä se eltypaikka? No onks noi piilottanut meidän eltypaikankin? Kaivetaan se ulos. Ai niin, tää on siitä vähän erilainen kuin muut pelit. Tästä pystyy ite rakentamaan. Mitä vitsi, mikä hyökkäys? Oi vitsi. Kauhea mä jaksan. Apua! Ei juma. Yes! Headshot. Be back. Oh my god, oh my god, oh my god. Miss. Where am I? We're in Minecraft. Oh yeah. Yeah, oh yeah. Okei. Katsotaan. Mitä teille on? Niin meidän lippu menee oma. Minä olen lentäjän poika. Tapaan sut, et saat et ollutkaan. Oh, wow. Nämä on jotkut kaivannut kauheat kaivokset. Tää ei taida olla. Olihan tää valmis. Wow. Hyvät kaivaukset täällä. Yritys hyökkäyspeleissä. Yritys. Yritys, hyökkätä. Kupit sen tyypin luo. Missä hän meni? Hän meni tänne. Headshot. Se oli vaan tää headshot. Sorry, et mä sanon tän muuta. Headshot. Ai. Okei, jaksa okei, mäkin tuon tappeluun. Jee. Ei oo reilua kaivaa mua tänne. Se oli epäreilua. Okei. Ilo tuli tuossa. Ole! Ei juma! Ei. Why? Why this happened to me? Ei meidän lippu viedä. No. Voi juma. No. Voi vitsi. Näin. Onks niiden lippu liikkeellä? Ei. Äkkiä nyt. Ei onnistu. Minä tulen tappamaan sinut. Perry. Eiku. No ihan vaikka Perry. Oi, se oli hieno riuku. Vaihdetaanpas paikkaa. Server browser. Katsotaan. Ei, älä liiku. Mikä kaikki on zombeja? Oh, vip. Yes! Vip. Wise guy, huh? If you can't win by fighting fair, fight foul. If you can't fight foul, fight fair. Ihan sama. Fight fair. Ton äänen mä teen suullani. Mikäs tiedät tällä sun.
Se on mikään. Mä kerron tässä pelatessa sitä muista Growtopia. Jos sulla on... Mä painostan tätä nyt vähän. Jos sinulla on Play-kauppa kännykässä, tai jos sulla on iPad, lataa sellainen kuin Growtopia. Mä mene sellaisen maahan kuin Snipu. Se on niin paras maa. Se on niin paras maa. Voin luvata. Voin luvata, että se on tosi paras maa. Okei, mutta kuitenkin missä se toinen vippi on? Eli tässä vippissä on jotta tarkoitus ampua se toinen vippi. Jos itselle käy, niin sitten alkaa vaan menee eltet koko ajan. Fight for! If you can't fight for, fight foul. Mitä? Oliks tos? Lucky? Headshot. If you can't fight for, fight foul. Sanoks fight fail? Well, here I gangster. Where is Gary? Okei, tänne eikä mennä. Sitten kun mä arvasin. Oikeastaan se on aika helppo. Älä liiku. Älä liiku. Valitaan täältä joku hyvä. No nyt on kyllä. Wow, se. Erittäin wow. No joo, erittäin vaan. Zombie. Nyt on hyvä, nyt on hyvä, nyt on hyvä. Wow. Kill it, zombies. I dare you. Näin. Aha. Nyt on paha. Panin käydä sormitteessa. Minä haluan money. Samaa sun rikkipa. Mä hyppään tosi korkeana näissä. Help me, help me. Help me, you my friend. If you are my friend, you help me. Oh yeah, this is very fun. Very funny, I say. This is very funny. This is not cool. Where are the players?